Siis mä painoin tää vahingossa kiinni. Mutta tää on siis Ukulele Esittelyn part 2, koska mä oikeesti vahingossa painoin tää kiinni. Ja mä eikö saa aina alusta. Niin, mut siis tässä on Ella. Ja Ella on niinku varmaan kaikissa videoissa. Koska miksei. Se on tällä tallilla melkein joka päivä, sillä mitä muuta tekemistä kuin tällä tallilla. Se on tämmönen kiva ukkeli. Paitsi tää on mun yksi lempiukkeli. Ja Emmakin on. Ja tää oli mistä. No itse asiassa nää melkein kaikki on mun lempiukkeleita. Mutta joo. Tääkin on ehkä joku semmonen niinku joku tyyliin 12 tai 13 ehkä. Tää tippuu koko ajan. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisempänä, ukkeli, jonka mä löysin, niin on Paula. Ja Paula on tämmönen kouluratsastaja. Se on hevonenkin. Se on semmonen ihan kouluhevonen, mutta mä en jaksa hakea sitä. Tää on siis tämmönen Paula. Tää on niinku ehkä joku 19. En mä tiedä. Tai 18 tai joku. En mä tiedä. Ei kyllä tää on joku 20. Ehkä. Tai joku paljon vanhempi. Mut kyllä tääkin käy joskus tunneilla. Mut vaan koulutunneilla tai ikinä ypäisteitä. Nokkeet on tästä hienossa kasassa. Mut mä mietin, että pitäisikö mä niinku tehdä sellainen niinku tavaroiden esittelyä niinku, tai joku sellainen niinku eläinten esittely. Niinku tyyliin esimerkiksi tällaiset teidän koirien esittely. Niinku muiden eläinten kuin hevosten. Et niinku esimerkiksi koirien ja esim. Niinku vaikka tyyliin kissojen, koska mulla on niitäkin silleen ihan mukavasti. Mulla on pupuja, pari hiirtä, oravia, marsuja, sanotko me puput? Varmaan. Mulla on possu ja semmonen vuohi tai semmonen kili. Mulla on aaseja, niinku lehmä ja silleen. Mietin, pitäisikö tehdä joskus sellainen edestely? Kyllä mä varmaan joskus teen. Joskus. Mutta tää video alkaa nyt olla tässä. Jos te ette vielä käynyt katsomaan sitä Ukulelen esittely part 1, niin käykää katsomassa sekin. Koska siinä on suurin osa mukkelista. Siinä on niinku itse asiassa kaikki muut ukkelit, paitsi tää Ella ja Paula. Joku mun nyt nakkasi johonkin. Ai. Eiku, Paula on tossa. Käykää katsomaan sekin. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon ja toivottavasti tykkäsitte. Joten nähdään seuraavassa videossa. Ei nähdä, vaan no niin. Mut moikka!